Moi kaikille, se on Jake täällä. Jos et sä vielä ole mun kanavan tilaaja, niin tilaa mun kanava alhaalta. Mut tänään me maistellaan herkkuja, ja ei mitä tahansa herkkuja. Nimittäin mä tilasin Fazerilta tämmösen talviuutuusherkut 2021 boksin. Ja näin pieneen boksiin saatiin survottua siis niinku kaikki Fazerin uutuudet tälle talvelle. Heitetään se boksi helvettiin ja testikeisarilla tottakai Porin ässien 50-vuotisjuhlakuppi ja lasi rasvatonta ja maailman parasta juomaa heti kaljan jälkeen, eli rasvatonta maitoa. Eli TK-setit on valmiina, ei mitään muuta kuin lähdetään maistelemaan, ja ensimmäisenä meillä on Kismetin Islanti-pääröinä patukka testissä. Kismetti, sanotaan näin, että ei oo semmonen oma lempipatukka, mutta muistan junnuna, että Kismettiä ostettiin aina sen takia, että siihen nähden miten halpa se oli, niin se oli, tai se siihen nähden kuinka paljon Kismetti maksoi, niin tää oli kauhean kookas patukkaana siihen nähden. Joten Kismetin pääruna uutuus, tämmönen niinku Islanti haippi, karhuja tossa etiketissä, niin tää on aika tämmönen niinku talvinen setti. Lähetään maistaa. Hyvin tämmönen kismetmäinen maku, oikein niinku keksi tuolla sisällä niinku, tai toi vohveli ruksahtaa niinku suuhun. Todella hyvä, oikein niinku kahvi tähän kylkeen, yllättävän hyvä. Mä en oo ikinä ollut semmonen hullu kismetfani, mutta nyt kyllä yllätti. Todella raikas. Fazerihan on muutenkin suklaassa ihan niinku mun mielestä johtava. Totta kai ne tulee Suomesta ja läheltä, niin suklaa on aina tuoretta. Testatkaa, jos tuntuu siltä pärynälle, arvosanaksi 4/5. Todellinen yllättäjä kyllä. Meillä on myös kolme herkkuu puolestaan sitten Orkla-valmistajalta. Elikkä sieltä tulee taffelia ja pandaa, joten meillä on kaksi tota pandan tuotetta ja yksi sitten taffelin tuote. Ja taffelin tuote sitten kuten näette niin choco suklaa popcorneja. Joten lähdetään testaamaan, kun puhutaan sipseistä, missä sekoitetaan makee ja niin kuin suolainen, niin mä oon aina ollut vähän, että toimiks toi. Mut lähdetään testaamaan, miltä nää maistuu. Pussi näyttää herkulliselta sisältä oikein, niin kuin siellä on pikku ruskeita palloja paljon. No on nää parempia kuin ne taffelin sipsit, ne kierresipsit, missä on suklaata päällä, niistä mä en tykkää. Pitää myös painottaa kaikille, että nyt on perjantai, mä en ole koko viikkoa herkutellut, mun herkuttelu viikonloppu on vasta alkamassa. Mä oon niin oikeesti makea himoissa, että kaikki maistuu kyllä hyvältä. Mä annan arvosanaksi tälle pussille 2/5. Jos näitä on tarjolla, mä voin muutaman heittää suuhun, mutta en mä itse ikinä ostais. Nää on vähän liian uuttavia mulle. Mä oon jotenkin niin sit jotenkin PS, mutta vielä mulla on matkaa tähän kulttuuriin, että mä pystyn vetämään näitä saatanan suvalasi. Ja täältä se tulee lasipöydän takaa, hyvät naiset ja herrat, Dumble, siis Dumble snäkki, elikkä toisissaan Dumblen pussi Choco Chevies. Dumble, yksi lempikarkeista ollut siis käytännössä niinku mulle, tai ollut aina lähellä sydäntä. Junnun tuli useasti ostettua Dumbleja, ja niinku lemppari Dumblet on mulla ne niinku violetit Dumblet, te tiedätte. Ai että niin, se on joku niinku todella joku niinku seksikäs maku. Oi oi, kun haistaa tuore Dumble, oikein niinku, ihan kun sä avaisit himassa uunin, mikä on täynnä niinku tuoretta Dumbleja. Niinku tuoksu on ihan fantastinen. Nää on puolestaan tämmösiä niinku pikkupalloja. Lähetään maistaa, kiinnostaa paljon, että onks tää niinku Dumble makunen vai onks tässä vähän vaan Dumblea. Ja tonni lisää tähän maito. Miettikää, kun täällä on makein himo, että tämän eteen tulee pussi, mikä on toffeen makuisia, makeisia ja maitosuklaan makuista kuorutetta päällä. Tosi hyvä. Nämä maistuu jopa niin kuin ihan samalle kuin ne punaiset Dumblet. Ei nyt ihan samalle, mutta tässä on tosi paljon niin kuin samaa. Että tietysti tää koostumus on vähän tämmönen niin kuin kitkerämpi, että toi maitosuklaa kova kuorutettu päälle, niin vähän joutuu niin kuin tekemään enemmän hampaa duunia. Siis ehdottomasti näille 4/5. Dumble ei kyllä ikin tuu poistuu meitsin sydämestä. Seuraavaksi täältä löytyy sitten vihreä bussi, mikä on Sura Katten. Ei sano mulle yhtään mitään. Ja tossa sivussa lukee myös vegani, joten tämähän on niin kuin, tää on vegaanibussi, tää bussi. Ja siinä on Hytelpaskies kissa kannessa. Mä uskon ja toivon, että nyt kyseessä on kirpeä karkki. Täällähän lukeekin kirpeitä hedelmänmakuisia makeisia. Ei hai, oi! Jumalauta! Vedin vahingossa tossa pikku nokkaa pienet noi kirpeet sokerit, niin vähän tujahti. Kirpeitä on. Mä aloin miettiä, että onko tää vähän se niinku remix-pussin ananas. Ihan älyttömän hyvin. Nää on kirpeitä, ei liian kirpeitä, mutta sisältä tää on tämmönen niinku hedelmämössökarkki. Elikkä mahdollisimman löysä hedelmäkarkki, missä on vaan kirpeä pinta, niin tykkään isosti. Se on päivän ensimmäinen 5/5, koska ehdottomasti 5/5. Pienet kirpeet pussit on sen takia kivoja, että niinku just vaikka keikkareissuille, niin sä saat kahvin pikku darrassa ja siihen just semmonen vaikka aasipussi tai tämmönen pussi, niin
tässä ei ole liikaa. Nautiskelet pikkasen kirpeitä, niin menee 200 kilsaa iisisti. Nyt on aika mielenkiintoinen haku, nimittäin Partnerin viidakkopussi. Tää pussi on siis joskus aikoinaan niinku ollut, mut en tiedä onko ikinä syönyt, enkä oikeastaan pussista muista yhtään mitään. Lähetään aukaseen, se aukeaa nätisti siitä. Sisältä löytyy siis tosissaan näitä niinku, okei, nää on niinku vihreitä, tämmösiä karkkeja. Ja sit löytyy sitten puolestaan, ei nää oo salmiakkeja, nää on ihan niinku vihreitä, joo. Hyvin panterimainen maku. Hyvin panterimainen maku. Yksi mitä hyvää karkkia. Tän tuoreempia panterita ei voi olla. Väkisinkin tulee vähän mieleen lumipantterit, koska no, panterit on aina panttereita muodossa kuin muodossa. Niin kyllä mä heitän tälle arvosanaksi 4/5. Jos oot panterimies, niin käy ihmeessä hakemassa. Tuttua ja turvallista fatseria kyllä. Nyt on sit puolestaan, äsken oli se kirpeä pikkupyssi, nyt on puolestaan sitten sötäpussi testissä. No täältä löytyy myös kissanpäitä, mutta ilmasta kirpeät sokeri. Nää on just niitä mässyjä, mitä mä rakastan. Tää hedelmäkarkki on niin mässy, että pitää pureskella rauhassa. Nää oli siis tavallaan ilman kirpeyttä vaan hedelmäkarkkeja. Nää kissapussit, ihan ylivoimaisia metsin lemppareit. 5/5. Keissahan on puolestaan mun mielestä aina vähän tämmönen niin kuin, miten mä sanoisin, keissa on aina vähän villikortti, että välissä toimii, välissä ei toimi. Enimmäkseen keissaa tulee syötyä niin kuin jouluna. Ja tää on puolestaan sitten, tää on mansikka kaura manteli jogurtti. Okei. Okay. Nyt on ihmeellinen setti. Arvokas pussi, mitä täältä löytyy? Tämmösiä niin kuin pikkulaattoja. Onpa erikoisen näköistä. Tää vaati maido. No ei oo kyllä meitsin lemppari. Toi manteli mun mielestä ei vaan jotenkin. Manteli se tuo vähän liian tommosen jenkkisuklaahaipin tohon, mistä mä kyllä niinku en niinku dikkaa. Keissa makuu siellä on pikkasen, mutta mulla on vähän semmonen olo, että mä en muista tässä niinku oikein mitään. Tässä ei mikään nouse silleen ylitse muiden, joten 0/5. Pakko muuten haippaa, että mä oon jättänyt yhden tietyn karkin, mitä ehkä joku venaa, jos tietää tämän Fazerin 2020 talven uutuusboksi konseptin. Yksi semmonen comeback-pussi, niin se tulee ihan lopussa. Sitä mä venaan isosti. Jatketaan keissalinjalla. Tää löytyy puolestaan sitten keissan caramel sea salt, eli onks tää sitten niinku caramel meri suola. Joo, kyllä. Kun me avataan tää keissan levy, niin keissahan, Fazeri, mä tykkään Fazerin suklaalevystä, että nehän on aina näyttävän näköisiä rivejä. Tässäkin ne oikein niinku ne pullistuu kuin silikoonitissit sieltä muitten välistä ja se on niinku, tää on kaksiteräinen miakka. Keissan maku on tosi hyvä, mutta toi merisuola ei jotenkin sovi tähän kylkeen. Tässäkin on nyt, tässä on haettu vähän erikoisuutta ja sitä tää on kyllä isosti. 0/5. Sitten päästään Pandan tuotteeseen. Mä tykkään tästä konseptista. Tässä on niinku tämmönen paperipurkki ja sieltä avautuu paljon näitä pikkupalloja. Mansikan makuiselle raekuorella ja valkosuklaalla kuorutettuja salmiakkilakritsia. Jumalauta mikä lause. Niin lähdetään maistaa. Oi. Mansikan makuisella raekuorella. Toi raekuori on se, mikä ei potki muhun. Toi valkosuklaa ja salmiakki lakritsi on tosi hyvä, mutta toi raekuori tekee vähän siitä, että mun mielestä se on ehkä skidisti liikaa. Mä en sais sanoa näin, mutta mulla tulee taas mieleen, että vähän tää ja noi keissat, mitä mä vedin, niin ne on vähän jotenkin rouvien suklaita. Et nyt ei oo, mä oon ehkä liian hedelmäkarkkimies sit näihin, mutta tuli vähän tääkin testattua ja 1/5. Kyllä mä niinku kaiken maailman mahdollisemman pahoissa mälkeneissä niin näitä voisin heitellä, mutta kolmas kissapussi. Kissapussit, mitkä on tänään ollut kovas huudossa ja tämähän on hyvin yksinkertainen setti. Kissapussien salmiakki. Mä en yleisesti oo mikään hullu salmiakki-fani, mutta nää on oikein, nää salmiakit on hyviä. Kissapussi toimii. Parashan pitää tehdä se, että saatat yhden hedelmäkissan ja sit laitat siihen päälle mustan kissan ja sit sen päälle laitat taas värikkään kissan ja vedät kolmen kissan yhdistelmän, niin mä voin sanoa, että se toimii. Sama voi tehdä sirkusakkosten kanssa. Saat vihreän kissan siihen päälle, näin, ja sen jälkeen saatat punaisen sinne takalinjoille. Eli sulla on kolmen kissan kimppa. Ja sen jälkeen kissapussit, salmiakillekin 5/5, nää toimii. Sitten puolestaan Puuman salmiakki lakritsi pastilleja. Täältä tulee tämmösiä niin kuin pinkkejä, ihan pieniä tämmösiä niin kuin panteri koostumus pastilleja. Lähdään maistaa. Okei, aika kiva hei. Tää on kiva. En mä tiedä, onks nää niin pastilleja, ihan karkeestahan nää menee. Kyllä mä voisin kaataa tän niinku
koko askin vaikka suuhun ykköselle. Tää on niinku ihan... Ihan niinku... 3/5. Sitten puolestaan aina, kyllähän uutuuksissa pitää aina yksi semmonen niinku salmiakkipussi olla, ja täältä löytyy tehtaan erikoisuus. Joten sanotaanko, että nyt kaikki salmiakkifanit, niin ei mitään muuta kuin kädet ilmaa eturivissä nimittäin. Täältä löytyy ihan salmiakkikuutioa, sit löytyy salmiakkilakupikkupuikkoa, ja heitetään molemmat suuhun. Hei! Mä en tiedä miten nopeasti mässyt menee vanhaks. No yleensä ne jonkun vuoden kestää. Nää on niin tuoreita nää karkit, että tää salmiakki niinku se vaan narahtaa ja sulaa suuhun. Nyt oli kyllä niin hyvä salmiakin maku, että en oo salmiakki-fani, mutta heitän tälle semmosen vahvan 2/5. Että kyllä voisin kulhosta muutaman leffailassa nappasta. Sitten löytyy puolestaan Pandalta lakumiks toffee. Panda on niinku mulle lähellä sydäntä, että on ne sitten konverit tai lakupussit, niin mun mielestä aika usein niinku toimii. Ja tää on sit uutuuspussi, tää lakutoffee. Miksiä. Tuoksu on, oho, aika toffeemainen. Aika toffeemainen. Ihan laku. Tosi, oi vittu kun on hyvä. Raepallo, miksikä nyt sanotaan. Se on muuten hyvä, että mä en osaa lukea ikinä tästä takaa. Onpa hyvä, voi että kun on hyvä. Oi. Mä vähän pelkäsin, että onks tää liian toffeemainen tää pussi. Et toffe on puskettu tässä yli. Mut ei. Tää muistuttaa mun mielestä aika lähelle jopa niin kun, ihan niin kuin normaaliin lakumiksiin. Et ehkä tää toffee nyt on niin kuin muutamaa karkkia vaan tähän boostattu. Mut erittäin hyvä bussi. Ja niin kuin tää bussi tuntuu niin kuin uudenlaiselta. Ja mä tykkään tämmöisestä Pandan bussista. Tää on vähän tämmönen lättänä, mut leveä. Tosta aukasee ja voi laittaa kiinni, voi laittaa parkkiin huomiselle, niin homma etenee. 4/5 tälle bussille. Positiivinen yllätys. Sitten löytyy Fazerin levy, joten kuten näette, niin yksi Fazerin suklaalevy on 2021 uutuusherkuissa. Ja jos te menette nykyään kauppaan, niin miettikää kuinka paljon Fazerilla on suklaalevyjä. Jos te menette vaikka isoa sittariin, niitä on ihan järkyttävästi, joten ei ihme, että niinku tällekin talvelle Fazer on yhden levyn laittanut pihalle, että kyllähän tää Fazerin niinku suklaageimi Suomessa on aika koneistoa. Tää on suffeli riisipuffi. No tässä ei ole mitään ihan normi Fazerin sininen, mutta se on vaan tuon riisi. Pidetään Fazerin sinisenä, pidetään keissana. Ei sekoitella siihen mitään merisuolaa kuten aikaisemmin tai tähän riisiin. 1/5. Ykkönen tulee ihan siitä Fazerin mausta, mutta ei ole kyllä lemppari. Nyt meillä on tuossa H-hetki. Se meinaa sitä, että otetaan ihan pieni tilkka taikajuomaa tuohon noin, että saadaan niinku suun kostuketta. Mutta nimittäin, hyvät naiset ja herrat, pussi, joka on tehnyt kauppoihin paluun, moni sen tietää, moni sen on nähnyt, moni sitä on jo maistanut, nimittäin Hässäkkä YX. Elikkä legendaarinen mässä makeissekoitus. Joo, mun esittely meni ihan siis aivan vihkoon. Mässä yksi on pussi siis kyseessä ja ai että, siis tää on niin legendaarinen pussi, kun sä otat tän pussin niinku käteekin, niin tää on niinku, sanotaan näin, että tää tuntuukin niin pehmeältä, kun sä oikein niinku rauskuttelet tätä tälleen, ai että. Siis nää on vähän kuin viinikumea, nää on niin hyviä, että niinku mustat salmiakitkin on ihan taivaallisia. Täältä löytyy siis legendaariset karkit, salmiakki, sitruuna, mansikkavadelma, persikkavadelma ja tuttifrutti. Saakeli. Tää tuttifruttikin on niin pehmeä, ettei mitään rajaa. Heitetään tosta niin kuin, heitetään tosta kaikkea suuhun. Mut joo, tää on niinku, tää on niin hyvä pussi. Tää on niin hyvä pussi. Mä oon niin fiiliks, että mä en saa sanaakaan suustaan, joka te pitää tän pystyssä. Laitais tohon noin. Tosta kun me otetaan semmonen pikku sekoitus, että me laitetaan kaikkeen, niin voi että tää on hyvä. Mä oon niinku, miskään tää pussi on aikoinaan edes kadonnut. Nää on niinku, sen takia nää on mun lempikarkkeja, että nää on vähän sama kuin sirkusakkoset. Nää on vähän tämmösiä niinku limakarkkeja. Semmosia niinku ei imeskeltäviä, vaan semmosia, niitä on helppo pureskella ja niitä vedetään monta päällekkäin. Mä vaan nautiskelen, mä vaan oon. Tämä uutuusherkkuvideo päättyy siihen, että mässä yksi saa arvosanaksi 5/5. Sä saat potkut 5/5, ei mitään järkeä. Tän hetken mun lempi karkkipussi kaupoissa. Tässä oli uutuusherkut talvelta 2021. Näitä tuotteita löytyy kaikkia siis nyt kaupoista. On löytynyt vuoden alusta asti. Ja hei, pakko sanoa, että aika siistiä tilaa himaa tommonen karkkiboksi, missä löytyy noin paljon siistejä mässyä. Niin mä oon ehkä tästä lähtee tilailemaan mässyä himaa, koska erittäin kätevä systeemi. Mut laita meitsi kanava tilaukseen, Forin ässät, let's go, girls and boys. Me nähdään seuraavassa videossa, se on moi.